Terve. Pöysin päiväkahvit tuplana, 2 kuppia kahvia sain, mutta sain myös pullat tuplana. Tietenkin se kuuluu silloin, jos 2 kupillista tullut sumppia, niin molemmille kupillisille omat pullatkin. Ei huono palvelu. Se hyvä puoli täällä saarellassa on se on, että kaikki kannetaan eteen. Se on hyvä kahvi. Ihan oikeita kahvia. Ja taas syvä. Mitäs meillä on tämmönen päivällisellä? Ohrapuuro, parit leipäsiivut, kurkut, kinkut päälle, kiisselimehu. Ai ai. On täällä kyllä hyvät ruuat. On, ei voi valittaa. Täällä on kyllä aina ollut täällä. Savonlinnan sairaalassa niin hyvät eivät. Huomattavasti parannut kuin esimerkiksi vaikka Kuopiossa. Joo, epähän siinä. Minä naatiskelen tästä nää. Puurut naamariin ja muut evät ja rupeen viikonlopun vietto. Jaa, miten sitten rupeisi jossain sairaalassa viikonlopun vietto? Saan vois vaikka telekkaria kahtaisi telekkaria. Ei kun morjesta.